Heipä hei! Mä kysyin teiltä viime viikolla, että haluatteko sä maltaisin uuden sarjan mun kanavalle. Tosi monet otti screenshottia, kun kysyin tosiaan Snapchatissa. Tän sarjan ideana on siis se, että mä testaan erilaisia asioita, kokeilen erilaisia asioita, mitä mä en ole koskaan ennen vielä kokeillut. Asiat voi olla oikeastaan ihan mitä vaan, ja te saatte aina ehdottaa mulle. Kannattaa seuraa mun molempia tilejä Instagramissa, koska tämä on siis mun pääkäyttäjä. Eli tää on ehkä se tavallaan tärkeämpi, mitä pitää seurata, jos haluatte seurata mua ja pysyä mukana mun elämässä, Ja tämä on sit se, mihin mä laitan yleensä, että saatte ehdottaa niin kun ideoita tähän sarjaan, mitä mä kokeilen. Mut molemmat on sille, jos haluatte pysyä oikeasti mukana mun elämässä, niin ne molemmat on sinänsä tärkeitä. Tosiaan mä kysyin teitä Instagramissa, että mitä te haluatte, että mä kokeilisin tällä viikolla. Ja tosi paljon ehdotuksia tuli, ja niitä tuli tosi paljon samoja, ja mä otan yleensä sellaisia niin kun mitä ihmiset ehdottaa joko paljon tai sitten mitkä mun mielestä on sellaisia kiinnostavia eikä tosi tosi kalliita juttuja. Eka mä ajattelin, että tää video voisi tulla kerran viikossa joka torstai, mutta sit mä ajattelin, että just koska mun todennäköisesti joudun todennäköisesti aina maksaa jostain jotain, jos mä kokeilen jotain uutta, niin mä päätin, että joka toinen torstai tulee tällainen video, missä mä kokeilen eri asioita. Ja tässä ensimmäisessä osassa mä kokeilen Lidlin meikkejä. Ja näitä ei oo ihan hirveesti, koska mä en tiedä, varmaan eri Lidleissä on eri määrä meikkejä, mut esim. Meidän Lidlissä on tosi paljon erilaisia meikkejä, mut sit mä kävin Leppävaaran Lidlissä sellon lähellä, ja siellä ei ollut kauhean paljon meikkejä, niin mä otin niinku myös vähän rasvaa ja tällaista, et sit tulis edes tästä tulisi jonkunlainen video. Mut mä yritin ottaa jotain erilaisia meikkejä, mut siellä oikeesti oli tosi huono valikoima meikeistä. Mut koska mä nyt kävin siellä, niin mä ostin sit sieltä. Ja tosiaan mä oon ihmeessäni, mut Lidlinä tällainen, mä kokeilisin Lidlin meikkejä, oli tosi pyydetty. Mä olin hämmentynyt, miten pyydetty se oli, niinku siellä on monta kertaa ihmiset oli pyydetty, että hei, kokeile Lidlin meikkejä. Niin päätin, että okei, let's do it. Mutta eiköhän mä aloita kokeilemaan vähän Lidlin meikkejä. Mulla on kaksi erilaista huulikiltoa, niin kokeillaan. Ups. Kokeillaan näitä molempia. Mä vihaan, kun näitä niinku saa auki. Nyt mä sain. Siis, onko niinku ongelma sulla vai mulla? Eikö mitä? Siis voitko nyt niinku avautua? Kiitos. Hei. Vihaan tällaista. Ja toinen näistä on pinkehtävä ja se on sävyssä 13 Rich Mangenta. Mä en tiedä, mitä toi pitää lausua. Tällainen. Ja toinen on sävyssä 12 Sugar Plum. Voitko nyt tarkentaa? Niin, siellä oli muitakin eri sävyjä, mutta mä tykkäsin eniten niin näistä kahdesta, niin aloitetaan näillä. Onneksi mulla ei mitään huulituotetta nytten, joten missähän mun peili on tuolla. Apua, mitä tippui, tämä tippui. Huulikiltoni tippui. No niin, aloitetaan tällä pinkillä. Ihan kirkkaan pinkillä. Tuntuu, että mulla ei sovi näin kirkkaan pinkki. Ja mä oon aina niinku silleen 0-5, tai silleen 0-5, 1-5, 2-5 ja niin edelleen. Tästä ainakin tulee jotain väriä. Mä laitin, että tässä on jotenkin vielä kivempi. Kun mä laitan niinku huli yhteen silleen niinku tälleen, niin sitä lähtevästä väriä, mutta kyllä tässä vähän niinku väriä tulee. Tässä tuli eka tosi hyvin väri, kun mä laitoin sitä tätä levitistä, mutta sit kun mä tein niinku huuli tälleen, niin sit sitä väriä alkoi lähteä, joten en oo niin tyytyväinen kuin mitä olisin voinut olla. Eli 2-5. No niin, ja sit seuraavaksi on tämä vaaleanpunaisempi. Tää testataan. Musta tuntuu, että tää on samanlainen, niin kun tästä tulee tälleen hyvin väriin, mut sit kun tekee näin, se lähtee. Katsotaan. Mikä väri. Siinä on muuten valkoinenkin tälleen. Mä en tiedä, miksi mä en ottanut sitä. Se oli siisti. Ja aika vähän outo, mut niin kun en tuomitse ainakaan vielä. Mä en tiedä, näkyyks mitä eroa. Mut siis. Mä en oikein tiedä, näkyyks tossa mitä eroa. Jos te ihmettelet, mitä tässä on, niin se on mun nenäkurus ja haluu niinku pysyä tuolla sisällä. Se on niin pitkä, niin se haluu pysyä tuolla sisällä. Joo, no. Mä en tykännyt tästä. Tälle mä annan 1-5. Tää on 2-5 ja tämä on 1-5. Sitten on käsirasva Sien Care Hand Cream Moisture Care. Ihan tarkoituksella lausuin noin. With Natural Camomille. Näköinen putilo. En tiedä yhtään miltä tuoksuu tai millaista on, mutta Protection and Care for... Laataan niinku normaalille iholle. Hyi, tää haisee pahalle. Tän haisee hyvin pahalle. Oo, tää tuntuu, oi vitsi, tuntuu pehmeältä, kun tätä laittaa. Sitä tätä on vaikea silleen sanoa sinänsä, kun mä kokeilen ensimmäistä kertaa, mutta toisaalta se ei niinku koostu, mutta miten se imeytyy, Tää muuten niinku vaikuttaa hyvältä, tuntuu, että mun kädet on paljon pehmeämmät, kun mä käytän tätä, ja tää imeytyy tosi hyvin, niinku ihan super hyvin. Ja ainoa huono puoli tässä on se, että tää haisee tosi pahalle, mutta muuten niin siis oikeasti yllättynyt olen tästä. Tälle mä annan 4-5, antaisin ehkä muuten jopa 5-5, mutta koska tää haju ei ole mikään miellyttävä, mutta siis tää oli oikeasti hyvä, joten huulipunatestissä. Miksi näitä ei saa niinku auki sille? Aa, tuolta. Okei, ja tää on sävyssä 10 Cozy Rose.
Mä en halua tarkentaa, että mun kamera nyt ei oikein tykkää selkeästi tästä huulipunasta. No niin, kokeillaan. Jotenkin tätä pigmenttiä niin näissä huulituotteissa ei niin tuu tarpeeksi. Mutta tällä sieltä näyttää. Mutta mä oon kyllä tyytyväisempi niin tähän huulipunaan kuin noihin huulikiiltoihin. Mä sanoisin, että tää on niinku... Toistaiseksi tälleen, mitä mä nyt oon kokeillut, niin ehkä 3,5/5. Eli ihan se mies, mutta toistaiseksi tämä on johdolla, paitsi tämä haju on edelleenkin ihan sairaan ällöttävä. Me ensin sanottelee, että hei haistakaa mut. Sitten on testissä eyeshadow, eli luomiväri, ja tämä on lävyssä 16 Rose Garden. Onko se olemassa joku biisi, missä lauletaan ni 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 Rose Garden? En tiedä, laulutaanko se silleen, mut... Hop! Ui. Ei, mä en jaksa hakea siveliä, mä nyt pidän kädellä. Kuuseks oli tosi ällöttävät vai... Onks mulla vaan kaksimielinen ajattelutapa, mut siis siisti tää kuvio tässä ainakin. Tääkin on pinkettävä, siis mä oon niin pinkkifriikki, niin kun kaiken pitää olla jotenkin pinkkiä tai jotain. Se on ihan super siisti toi kuvio, vitsi toi on oikeesti kiva. Nyt mä pilaan tän kauniin tämän kuvion surullista. Vähän taas siisti näkös tälleen. Kamera nyt ei selkeästi tykkää, koska se ei ollut tarkentaa ollenkaan. Tälleen ainakin tää näyttää ihan super lupaavalta ja siistiltä. Mä laitoin nyt vaan yhteen silmään, mutta... Eikä nyt pitäkään panostanut siihen. Mun mielestä näyttää tosi kivalta. Siis oikeesti jos tää niinku jos tää on näin miltä... Näyttää tosi lupaavalta ainakin tää luomiväri tai vaikuttaa siltä. Ja jos tää on näin hyvä kuin mitä mä luulen, niin mä ehdottomasti en ostaa niillistä jatkossakin luomiväriä. Jos tää pysyy hyvin ja on muutenkin hyvä, niin sanon toiseksi ainakin nyt, mitä mä tälleen voin arvioida, niin 5/5. Tää oli mun mielestä tosi hyvä. Eli tää on nyt mennyt johtoon. Waterproof mascara. Mä en tietenkään kattonut. Siellä oli... Muistaakseni kahteen ripsarit on tietenkin veden kestävä. No, mä tykkään veden kestävistä ripsareista. Tällaisen näköinen hän on. Kokeilen nyt taas vain yhteen silmää tätä, koska en mä tiedä mitä kukaan hyötyy siitä, jos mä kokeilen molempi silmiä, mitä sillä ei se varmaan mitään väliä. Musta tuntuu niinku, että tätä pitää lisätä 10 minuuttia, jos mä oon tarpeeksi ripsareita. Mun ripsari kun mä lisään, niin mun tarvii pari kertaa, mutta vähän aikaa niinku noin tehdä ja sit sitä on tarpeeksi. Mutta tässä tuntuu niinku mun pitää lisää sitä tosi paljon, että sitä tulisi niinku tarpeeksi. Niin en oo niin tyytyväinen kuin mitä olisi voinut olla, eli joku 2/5. Hei, kun mä puhuin siitä, että onko olemassa sellainen biisi kuin Rose Garden tai jotain ni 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 Rose Garden, niin mä löysin sen. Rose Garden. Mä olin ihan varma, että tälleen biisillä olemassa. Mä kuulin sen äitin kanssa ja mä löysin sen. Kun on proud. Nyt on viimeinen tuote testissä. Tämä on Moisturizing. Sanotaanko se Moisturizing? Moisturizing. No joo. Body cream. Soft, eli tällainen pehmeä. Siinä on normal ja soft ja mä otin tämän softin. Ja tämä lukee with jojoba oil. Ikinä kuulukaan. Ja E-vitamiinia. Näköinen putilo on tämä. Ja siis tää on oikeastaan niin kuin, mikä tää on? Kropparasva. Mikä se on? Vartalovoide. Mutta mä käytän tätä, päätinpä käytän tätä naamaa, joka tarkoittaa sitä, että mä otan nyt pois kaikki, mitä mulla on mun naamassa ja meikkivoidetta. Niin mä otan mun meikkivoiteen pois. Se ihmettelettekö, miksi mun naama on näin punainen. Niin siis mä oon tyyli itkenyt koko päivän, niin sen takia se on näin punainen. Ehkä silloin kasvorasva on hyvä. Tai no tää on body cream, mut siis tätä voi käyttää kyllä varmaan kasvoihinkin. Arvasin sitä, että onko se hyvällä. Kaikki tällaiset rasvat, onko se on niin hyvälle. Mitä tapahtuu? Tuntun mä rikoin melkein koko tää putilon. Vitsi, tää onko se hyvälle. Oho, no niin, testataan. Mä tiedän kuinka paljon pitää laittaa, kun mä tiedän, kun hyvin tää imeytyy, niin kun, että laittaa paljon vai vähän. Ai vitsi kirveleen, kun mulla on niin kiva naama itkemisen takia, niin kirveleen naamaa. Myös koko rasva tippuu mun syliin. Onneksi ei. Rose Garden. Tai mun päähän toi biisi. Siis tähänkin mä oon niinku ihan super tyytyväinen silleen, että koska tää tuoksuu hyvälle, tää on tosi pehmeetä ja sit niinku mä laitan tätä, niin mun naama on tosi pehmeä. Ja tää koostumus on tosi imeytyä myös. Varmaan näette yhtään valkoista missään siitä rasvasta. Eli olen tosi tyytyväinen, eli tällekin mä annan kyllä ehdottomasti 5/5. Eli toisin sanoen, voittajat ovat nämä kaksi. Tässä on nyt kaikki, mitä mä tällä kertaa kokeilin. Saatte hei aina kommentteihin myös ehdottaa jotain, mitä mä voisin testata seuraavan kerran. 2 viikon päästä, niin saatte aina tosiaan ehdottaa tuonne kommentteihin ihan mitä haluatte ehdottaa. En välttämättä tietenkään toteuta kaikkea, mutta katsotaan mitä te ehdotatte, että jos mua kiinnostaa, jos se on silleen semmin halpaa ja tälleen, niin miksei. Kiitos tosi paljon, kun katsoitte tämän videon. Mun mielestä oli tosi kiva kokeilla Lillin meikkiä. Mä oon aina jotenkin halunnut, mä en ole koskaan uskaltanut. Nyt mä päätin kerätä rohkeuteni ja uskaltaa. Mitä? Mutta anyway, kiitos tosi paljon, kun katsoitte. Jos tykkäsitte tästä ekasta osasta, niin antakaa peukut ylös. Muistakaa tilaa mun kanava, muistakaa ehdottaa mulle tonne, mitä mä voisin kokeilla seuraavan kerran. Muistakaa, että ihania ja rakkaita, mä rakastan teitä kaikkia. Ja me nähdään mun ensi videossa. Ja adios! Au!
Rose Garden. Varmaan nyt rakastin tää biisi. Toivottavasti kaunis toi muija muuten.